Väreistä. Mikä sun lempiväri? Punainen ehkä. Punainen. Monetkin. Musta. On vain inhokkivärejä muutama, mutta ei kaikki muut. Viridianin vihreä on semmoinen viridianin vihreä, ei tämä. No ei huolta. Se on semmoinen en mä ei ole myrkyvihreä, vaan se on semmoinen. Ei mulla mistään ei. No siis nykyään sitäkin mä oon ruvennut sietää. Ei oikeastaan, mä tykkään kaikista väristä. Kumpi päättää sitten kirjan kannenvärin? Tässä on paljon keltaista ja oranssia. Vai onko tämä oranssia? Ehkä näillä väreillä ei ole tarkemmat nimet, mitä mä osaan sanoa. Siis mähän ne kirjat taitan ja väritän, että mutta ei värejä sillä tavalla päätetä, että tässä tehdään. Värit tulee sitten, mitä työstetään, niin sitten katsotaan lopuksi, että miten ne sitten ihan samalla kuin mikä tahansa luomisvaihe tavallaan, niin väritkin pitää hakea aina, ja sitten loppujen lopuksi katsotaan, että mitä se sitten ilmestyy. Mutta Niin, että mikä väri toimii missäkin. Että Ainolla on mun mielestä aika semmoinen niin kuin oma värimaailmansa, että se on jännä juttu, kun mä niin kuin katson monesti asioita hirveän konservatiivisesti Ainoa verrattuna. Monesti mä niin ajattelen, kun mä annan jonkun piirroksen Ainolle ja se skannaa sen tietokoneella ja käy värittämään sitä, niin mulla voi olla joku fiksattu ajatus siitä, että mikä se värimaailma on, ja joka perustuu niin kuin hyvin pitkälle niin semmoiseen tavanomaiseen ja totuttuun, että joku on tietyn värinen, totta kai, mutta sitten Aino saattaa heittää ihan päälailleeseen ja mä oon ihan ihmeessäni aina, että mistä toi tuli. Että Aino ajattelee hyvin niin kuin, monesti niin kuin pintoina, aika abstraktinakin sitä, niin kuin, eikä niin kuin juutu siihen tosimaailmaan välttämättä. Oletteko te molemmat opiskellut latinaa? Ei olla. Ei ole hänkemävä myös. En säkään ole. Siis kumpikin on opiskellut latinaa Asterix-sarjakuvalehden avustuksella. Nimittäin mua huvitti sanomattomasti, kun tässä Tatu ja Patu päiväkodissa kirjassa sellainen tuttisuinen tyyppi kirjoittaa Carpe diem tai veni vidi sanotaanko se siellä vai koolla? Viki. Latinaksi viki ja italiksi vitsi. Niin ajattelin siitä päätellen, että jompikumpi on latinaa opiskellut, mutta näköjään heillä on sitten joku lentävien lauseiden sanakirja kotona hyllyssä. Kyllä, nimenomaan. Oli puhetta tästä näistä Kallioniemen kirjoista, joita olette kuvittaneet, ja sitten Risto Räppääjästä. Onko muiden kirjojen kuvituksia tekeillä teillä? Ei ole, että kyllä ihan tässä nämä on, että Reuhurineita ei ole tehty enää moneen vuoteen ja Risto Räppääjää nyt ollaan vielä tehty, mutta itse asiassa ne on kyllä nyt loppumassa, mutta yksi meidän osalta siis joku muu ehkä jatkaa, mutta yksi tulee vielä, mutta ajateltiin nyt keskittyä ihan näihin omiin kirjoihin ihan ajallisesta syystä. Mitä enemmän näitä tehdään, niin sitä tuntuu enemmän, että käyttää niihin aikaa, eli nämä muuttuu yhä monimutkaisemmiksi ja yksityiskohtaisemmiksi. Ja tämmöinen ratkaisu ollaan nyt tehty sitten tässä, että ei ole tehty enää muiden teksteihin sitten. Mikä on tavallaan sekin sääli, koska se on niin kuin työskentely tavallaan erilaista, kun se on niin kuin se ollaan saatu valmis tarina eteen, me lähdetty niin kuin reagoimaan toisten tekemisiin. Totta kai niin kuin se, että kun Tatu ja Patu -kirjoissa lähtökohta on valkoinen paperi, ettei ole niin kuin mitään, niin se on ihan tavallaan virkistävääkin se, että se on erilainen se työskentely.